Metsän keskellä on sienien maa. Sienet keksivät suunnitelmaa. Sienet aikovat vallata maa, vaan päästäisetpä niitä tappavat. Siellä metsässä sieniä, ne kasvavat siellä vailla huoneen häivää. Hokkan sieni iloinen on, kun on elämä siellä niin verraton. Eikä tarvitse sienet muuta tehtävää. Sitten koittaa yö, tuhon yö, kun päästään lomaan sientä syö, niin siitä alkaa tappelu. Aivan hiitommoinen ottelu, ei ole metsässä enää liian loistavaa. Aseita, päästäis lauma ja polillaan on niissä voimaa tappavaa. Sailla paljon aikaan sotkua, joka hiiret alkaa niillä teurastaa. Sitten sienetkin jo hermostuu ja yksi huutaa voittuu. On nyt pakko käyttää hirveä, kun on se vaikutus niin hirveä. Ja siltä häntäne jo se hirvi taivaltaa.